Niin tässä sä olet jo. Ei kukaanhan se. Peinaatoriko siis? Mikä? Lean. Mikä vitun lean? No predatorin mä otan kuitenkin selvä huomioon. Mä en muista miten mä näin näppäin nyt laittaa. Mä se kovin laittaa. Tähän piitten matkeen sitten. Näyttää kuulostaa hyvältä kuitenkin. Niin Super Nintendolla oli se toinen, mistä mä tein. Se nyt ei oo ihan... ihan tätä tasoa. Mitä ei ku osu? Hajoittain joka päivä. Tää kun ei asettu. Aalieneita. Rumia, helvetin rumia aalieneita. No niin, nyt tuli toi iso. Osuuko se essyys? Ei tietenkään. No. No veästää turpaan. Miks tuo ei osu ikinä? Mä en oo kohdalla. Kivoja en. Niin tässä on eri värisiä näköisiä. Joutuu vähän rämpyttää, kun näitä ei oo ihan vähän. Niin, no perus beatemappia näitä menee käsin. Hemmetin hienot spriteit kyllä. Grafiikka on tässä. No vittu, mä sitä pääsin tuolla. Eiku miten se oli se? Okei, se pystyy käyttämään tuommoista ilmoista hyppyä. Niin se olkaa se on mikä se on. Eiku niin, niin se on tuo. Tulee se tolo. Thank you.
ottaa sen tää Predatori. No miksi ne ei mene halakin niinkö sinne elokuvassa? Ei kyllä lennä sitä happoa näistä. No niin, jos lentäis olisi liian vaikea sitten taas tuo, jos se halakasis kerralla, se olisi liian hiljaa. Eiku niin, tässä on aika. Missä puhelikos? Saa koko päivä hakkaan. Mulla on mitään häviääkö mä enää. Tietenkin. Ei lyhyys. Osaa sitä fanitkin tehdä. Mutta mikä se oli se emulaattorin nimi? Openboard. Niin se on tarkoitettu näihin beatemappeihin. Run and gun peleihin niinku Mega Man. Tätä emulaattorista erikseen sit. Siili näitä saa Linuxillekin jotain. Niinku mitä niitä jotain niinku piste pak muotoa ne paketit. Tää alieni selkeäs. Oh, pikkasen niitä on. Entä jos olis laittanut hardin, sitten vois olla. Eikö niin, tässä oli nää zombit. Mitähän niitten sisältä lentää? Niin, kun on piilotettu tommosiin noin kaikki. Mitä energioita on? Laita sitä. No! Ei tuotako muutenkin eikä käyttääkään kuin se. Ai sitä ei voi loputtomia tätä. No, ehkä se on hyvä vuosi. Miten väri vaihtaa toi? Mitä ei ole ollenkaan sitä? No! Tää ei osu aina tää asia. Thank you.
No ei sitten siihen lukkaan. Vai pienempi. Joo. Voi kun jännettä pitää uskoa. No vaikka. Hakkaan. Ei pääse sitten. Niin, mistä, niin tää oli yköisistä tää kuva. Vai onko? Elokuvasta. Vaihdetaan välillä. Mitä? Ai se on jäi ylis. Näyttäisi pitää vaan ajella. Bonuskenttä vai mikä? Mitä vittu? Mikään kautta käsi. Tää! Mitä nää niitä facehakeleita? No pitääkö nuo munat? Varmaan. No mitä? Eikö iso ukko pysty mitään? No kyllä nyt tolla hapäällä. Ei ollu vissi yhtä hyvä kuin Predator tässä hommassa. Vai lentäviäkin vielä, no niin kiva. Mitä se on? Olisikohan kuollut jo tuossa vaiheessa. Sit, mitä? No mitä ei koskaan ampua. No onko joka suunnasta tulee joku? Tässä ei paljon taukoa. Jumala. Huaa!
Näitä tyyliä, mitkä on saattanut onnistua, jos se kuitenkin indienä jotain. Kaksi. No, kiva, että joutuu niinku nurkkaan jäämään. Just nää tappelut on ehkä pitemmän pitäisi tämmöstä, kun se on kauheesti nähty. Pitiikö tuo justi, kun menee hukkaan ja kaikki on. Otan se energiaa. Se nurkkaan jäi. Mä olin saatana se, että se kerkee tekemään. Tää hännäs tekee heitä menee.
semmonen kuin tässä. Tammikuun peli. Enkä päässyt edes kouluun. Joo, just tuo. Kuinka pitkä kenttä tää on? Eikö yks käy? Mitä? Buah, esti palas. Ai, nyt saa valita. No kokeilla tota... Tätä mä oon kokeillut, tätä muuja. Tää joku ninja. Tai tällä on ihan hyvät liikkeet. Tai se on. Miekka ja asia. Koitan tehdä. Tää muuttuu koko ajan mielenkiintoista. Voitko sä hajottaa ne? Tää ja Predator sitten ne parhaimmat tässä pelissä. Ai, tää tuli kuningatar, niinkö? Tietysti tulos. Pieni on. Paljonko... Joo, saa varmaan vähän räiskiä sen. Sitten nää kaksi. No siihen taas jäi. Mä edes tupit säähettä mut helvettä. Vittu osuus. Tietenkin pitää saada. No se on kiva jäädä tommoseen nurkkaan vielä. No ja sit ei osunut siinä. Hit.
Mutta eikö nuo pienemmät voi siellä niinku... telata. Mä voitin. Ai just näitä reiluja juttuja, että niillä on aseet. Ja ite ne tekee taas. Eikö riitä noin alienit, kun meillä on näitä ihmisiäkin? Montako? Mitä tää näille on? No nyt sille ei oo sitten panokia. Pikkasen riittää hakkaamista. Mui ei jää hakannut kohta kaikkea. Ai nyt se tuli Predator. Ai se vaihtelee paikkaa. Kiva. Niin tulee se näkymättömyys. Come on, come on.
Leiveti teleportoi. Mutta arvalla tuli kohta se tulee. No niin, se on siinä elokuvassakin. Niin, näitä on sotilaita näkyy. Tällä niiden erikoisjoukkoja. Nyt tulee varmaan jotain. Ai se käyttää tommoista kuin alienissa. Näitä muitakin sitten. Tästä vastusta. Tietoja tähän pelistä kuvauskenttään. Se on ihan virallinen väännös tämä indie-peli. Funny juttuja sitten. Kuulleis ainakin yhden emulaattorin lisää. Mitä ei robottia näe? Ai just kentän lopussa sitten.
Ai nyt sillä se seivas. On näitä bonuskenttejä vissiin. Et sä pysty muuta tekemään koko ohjelma. Varmaan pitäis mahdollisimman muuta tappaa. Tekeekö sinä niin eilen kakosessa sinä elokuvassa, että niin saatanasta. Kädet ei niinku keskittynyt. Jää niin lentävä eilen. Kiva. Niin, nää pitäis kerätä kuitenkin. Aina toinen predatorikin vedessä. Oh. Kiva se. Onko se isompi predatorikin? No vissi. Missä se? Ai. Onko mä osunut sen? Noita pieniä kuin viitettä. Näkyy tuo sähkö tuolta. Montakohan kontinuita? Onko loputtomasti? Voisko se...
Vittuko ton kiekko jo. Vai mikä onkaan. Joku aseessa kuitenkin on. Se on yhtään vaikea. Tuo pitkä niinku kenttä tuossa. Joo, eiköhän tuo riitä mulle nyt tälle päivälle.